No niin, on jätetään seuraa lisää ottoja. Lisää paketin aukaisua, ettei tule liian pitkiä videoita, niin vedetään sitten monta paketin aukaisua. Mutta kiitos nyt joulupaketeista kaikille joulupakettien lähettäneille. Tästä lähtee toinen paketin aukaisuotto, ettei tule liian pitkiä paketin aukaisuvideoita. Niin tästä lähtee tulemaan sitten. Näin. No niin, nyt jatketaan. Ei tossa joku kysy, tai mitä on tässä toukun muut. Ei tässä nyt mitään ole vielä. No niin, jatketaan tätä joulupaketin aukaisua. Mites tää nyt tästä aukeaa sitten? Katsotaan miten se aukeaa tää paketti. Mikähän täältä tulee? Mulla ei mitään riitä. Mikä täältä tulee? Mikähän täältä nyt tulee? Tääkin on hyvin pakattu. Tää on joku joulukortti. Joulua niillä 225/5. Kiitos kortista. Aha. Suklaata. Kiitos. Suomea. Pieni pala Suomea. Kiitos. Kiitos suklaasta. Kiitos pakkauspaperistoja. Oi. Aivan ehdoton laittaa seinälle. Mitäs tässä? Kattokaa. Niilokkaksi on täällä, täällä on niilokkaksi. Täällä se on tänne päin. Niilokkaksi tänne päin. Tän kun laittaa seinälle, niin tiedetään, missä se on. Ai että. 5/5. Ihan ässä. Kiitoksia tästä nyt sitten. Kiitoksia siitä. No, mä voin laittaa siihen vähän muovia ympärille, niin ettei se ihan kärsi tossa nyt. Ei ihan kärsi vielä tänään, niin laittaa siihen suojat ympärille näin. Noin, suojat ympärille, niin saa olla tossa, niin se säilyy siinä. Siinä oli sitä. Sitten. Sitten.
Joo, sitten seuraavan paketin mä pistän vissyä kylmään, kun aika lämmintä vissyä. Niin. Ei tämmöstä lämmintä pysty juomaan etkikään. Kun kylmää juomaa nyt tekisi niin pirusti, mutta kun ei oo kylmää edes vettäkään. Ei oo kylmää vettäkään, niin... Mitäs sitten mä lähden avaamaan? Sitä otetaan tällainen paketti. Mistäs tää lähettäis aukomaan? Vinttikoira. Nuori ja nälkäinen. Auki joka päivä. Hyvää huomenta. Persona. Mary Jane. Shaibaa. Kiitoksia siitä musiikista. Sitten täällä on... Tää on joulukorttikin. Saa lukea videolla. Jouluiset terveiset Mille täältä Helsingistä. Buppi, korat ja nyt kelpaa. Evil Stern sukat lämmittään ton jouluna ja muulloin. Yeah, kiitoksia. Hyvää joulua. Kiitoksia, kiitoksia. Tämmönen kassi. Jee, yeah, tämmönen kassi. Tarraa. Kiitoksia siitä. Ehdottomasti tarraa. Oho. On kyllä päheet sukat. Kyllä kelpaa pistää jalkaa. Joo, mai, Austin. Yes, kyllä on komea taas paitani. Kyllä on komea paita. Buknik. Kyllä, kiitoksia ihmeessä tästä setistä, ehdottomasti. Nyt on kyllä päheitä joulupakettia. Joo, kiitoksia.